ohjelmia vie mut välillä hankalinkin paikkoihin. Silti mä en missään mun lempiohjelmia. Huippudraamaa voi nimittää katsella aina silloin, kun siihen on aikaa. Tiedätkö mitä? Elisa viihteen ohjelmakirjastosta sä voit katsella sarjoja leffoja niin paljon kuin sä haluat. Pelkällä kuukausimaksulla. Tarjolla on iso valikoima klassikoita ja kummimpia uutuuksia. Mitäs mä nyt tänään DVD-boksella? Et mitä? Elisa viihteestä löytyy noin kaikki ja paljon enemmän. Elisa, siinä on ideaa.